Ollaan hotelli Korpikartanossa, mutta oikeastaan ollaan Menesjärven kylän keskustassa. Ja minkä takia me ollaan Menesjärven kylän keskustassa? Mistä sen tietää? No senhän tietää siitä, että ennen vanhaa oli kirkot ja koulut kylän keskustassa. Ja Menesjärven kylän keskustassa on ollut Menesjärven entinen kyläkoulu. Ja kyläkoulu toimi vuoteen 2005 asti ja sen jälkeen muutama vuosi remontoitiin. Ja nykyään täällä on Korpikartanon hotelli ja majoituspaikka. Minä olen etelästä, ihan täysin etelästä. Ja voiko sanoa, että jopa Kehä Kolmosen eteläpuolelta ja alun perin. Ja työn perässä tulin tänne pohjoiseen, mutta nyt olen ollut yrittäjänä 12 vuotta. Ja Inarin kunta on oikeastaan yrittäjälle ja etenkin matkailuyrittäjälle niin ihan oikeasti todella hyvä kunta. Tässä kylässä ja ympäröivissä kylissä asuu paljonkin tämän koulun käyneitä. Käytännössä melkein kaikki, jotka asulle me, joilla on käyneet tätä koulua. Ja se mikä hienoa on, niin tällä hetkellä he on meidän hyviä yhteistyökumppaneita, kenellä on yritystoimintaa, on saamelaiskulttuurin poronhoitoon liittyviä ohjelmapalveluita tai muita luontoon liittyviä ohjelmapalveluita, niin heidän kanssa tehdään kovastikin yhteistyötä. Ja siinä on se yksi rikkaus, että me ollaan ehkä, ollaanko niin sanottuja kulttuurin välittäjiä, voisiko sanoa, että paikallisista ja paikallisuudesta se täällä nousee se meidän valtti ja vahvuus. Ja meidän vieraat tulee aika pitkältäkin, eli meiltä tulee ihan Euroopan ulkopuolelta, Aasiasta, Japani, Australia. Tälläkin hetkellä meillä on Australiasta ja Uudesta-Seelannasta vieraita. Ja kotimaiset vieraat tulee sitten tänne ihan puhtaasti, sanotaanko, patikoimaan, hiihtämään, nauttimaan luonnosta. Että ja ulkomaalaiset vieraat tulee myöskin tekemään aika paljon aktiviteetteja, etenkin talvella. Mutta mielenkiintoista kyllä, että me ollaan Santa Free-kohde. Eli meidän pää oikeastaan syy, minkä takia meidän vieraat tulee, niin on revontulet silloin, kun on tarpeeksi pimeitä. Ja kesällä on yötönyö. Ja hiljaisuus on. Meillä on paljon semmoisia vieraita, jotka tulee myöskin tekemään ei mitään. Ja olen oppinut semmoisen pohjoisen sanonnan, kun tullaan mähöttämään. Ja meillä on semmoisiakin vieraita, joilla on niin rankka työ, esimerkiksi Lääkärit ilman rajoja, että heitä tarvitsee hiljaisen paikan ja tulee ihan lepäämään ja lataamaan. Ja upeita kohteliaisuuksia, joita ei ensin ihan ymmärrä, mutta pari semmoista kohteliaisuutta. Yksi eteläafrikkalainen nuori nainen talvisaikaa seisoo tuolla Menesjärven keskellä ja oli yksinään siellä pimeässä yöllä. Ja aamulla hän sanoi sitten, että kuule Anne, elämänsä ensimmäistä kertaa hän koki olevansa turvassa ja turvalliseksi olonsa. Niin se on aika kova sana. Keskellä mitään. Monet saattaa pelätä taas, että voiko pimeässä olla yksin, mutta sen taustan ymmärtää, mistä hän tulee, niin meillä täällä pohjoisessa on se turvallisuus. Ja toinen oli taas italialainen herra, joka sanoi, että hän kuuli elämänsä ensimmäisen kerran tuulen, joka täällä meille taas on ihan itsestäänselvyys.